Näyttömies tässä terve. Nyt menee pieneksi pikseleiden väliin. Vuokraa näyttö.fiin uusien sisämoduulinäyttöjen pikselitiheys on peräti 1,9 milliä. Tämä takaa täyden Full HD-resoluutio 7 neliön koosta lähtien. Suurempien näyttöpintojen resoluutiot saavuttavat jopa 4K-tarkkuuden. Huipputarkat moduulinäytöt ovat erinomainen ratkaisu esimerkiksi messuosastoille, konferensseihin, erilaisiin yritystilaisuuksiin sekä urheilutapahtumiin. Uutuusnäyttömme on varustettu LED-ohjausjärjestelmien markkinajohtajan Novastarin parhaimmilla ohjainkorteilla. Kuvanlaadun monipuoliset säätöoptiot sekä 8000 Hz virkistystaajuus mahdollistavat kuvaoptimoinnin erilaisiin valo-olosuhteisiin. Näytön kuva on häiriötön myös kameralla kuvattu. Avaimet käteen ratkaisuna voimme tarjota näytölle erilaisia rakennevaihtoehtoja. Näyttö on mahdollista rakentaa takatelineellä lattialle, korotettuna lavaelementille tai trussinostimilla nostettuna, jolloin näytön alareuna saadaan tarvittaessa yli 2 metrin korkeuteen. Vuokraa omasi nyt ja koe huipputekniikka tehokkaasti operoituna järkihintaan.